Hei, hei. Mä heräsin vasta äsken, kello on 11.35. Mä oon lähes siis. Vähän taas nukutti liian hyvin. Tänään on luvassa vähän kaikenlaista. Laura tulee mulla yöksi. Ja sitten mä käyn tuossa kampaajalla leikkuttaa mun pledan, koska alkaa olla vähän sen tarpeessa. Ja. Mä oon tässä nyt aamupalalla tosiaan ja mä rupesin katsoa tätä uutta Shadowhunters, niin kuin tätä sarjaa. Mä kuulin, että se on hirveän näyttelijät. Ja mä itse tykkäsin sitä leffasta hirveästi. Et se oli mun mielestä tosi hyvä se elokuva, mistä ei tullut sit jatkoa, koska se ei menestynyt niin hyvin. Mä oon vähän silleen, niin kuin en odota hirveästi tältä sarjalta, mutta pitää katsoa, minkälainen tää on. Mä sitä tiedä, jos tää olisi ihan hyvä. Jos tää menisi vähän enemmän silleen, niin kuin se kirja menee. Hyvä! Terve! Oot lähtenyt reissun pialle. Nyt on pistänyt vähän meikkiä naamaan, niin kehtaa lähteä tonne ulos ja lähden kävelemään keskustaan mun yhden ystävän entisen työkaverin liikkeelle, niin Laura jää tänne nukkumaan, kun se tuli yövuorosta. Nyt on hiukset leikattu. Ei niistä hirveästi otettu, vähän sisti vaan. Ja me lähdetään Lauran kanssa nyt ostamaan noita ruoka-aineksia ja vähän illaksi herkkuja. Kello on tällä hetkellä 17.57. Joten on aika myöhä jo, joten pitää lähteä nyt kauppaan ja yrittää sitten saa Laura pysymään hereillä, kun se on nukkunut vaan muutaman tunnin, että voidaan pitää peli-ilta. We are back from the shop! Ja täällä on mestari Masterchef. Laura leikkaamassa broileria. Hyvin vittu, mitä näyttää. Söimme siis broilerikastiketta, a.k.a. tulikastiketta ja sapakettia. Eli spagettia, jos tajun. Meillä on aina näitä nimiä kaikille ruoille. Yleensä ihmisillä on nimiä ruoille. Eläviitin valehella tuommosia. Joo, nyt mä lähden katsoa, mitä me pelataan tänään. Ja mullahan on siis PS2, eli vaihtoehtoja ei ole hirveästi, mutta sieltä sitä kaivellaan jotain. Nyt alkaa näyttää vähän paremmalle tää ruoka. Tehtiin taas niinku Afrikalle tuota makaronia. Tai siis sapakettia. Njom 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 njom. Hirveellä nälkä. Fitness lifestyle. Oi! Onko tää ruoka? Taistelu alkaa. Oh yeah. Pizza. Ei, mitä sä teet? Jota on mun tuohiin! Toi on paras. Se on niin pieni, että mä en osu siihen näillä mun... Mitkä tän iskut oikein on? Ja tuossa tulee... Seuraavat pelaajat. Randomilla mennään. Hei, mä sain läski ukoon. Minkäs mä sain? Mä sain ton limaa ukoon, jes. Mikä nyt?
tälle pitorille. Hei, joku ampuu taas tänne. Hei, mä oon vähän tulossa. Tai en ottaa. Oh. Hei, mehän katsotaan toisen kanssa. Die, fuck! No niin, ajetaan vähän rauhoilleri. Tää on GTA-pelas. Räjähti. Tuo jäi kivitusta porukkaa jostain tänne tappelemaan, että... Oliko hyvät panoitukset? Nyt me on siirrytty tuota pelailusta leffaan. Katsotaan tää. 27 dresses. Joo. Siitä varmaan mennään nukkumaan. Tai en mä tiedä, katsotaan varmaan vielä show-videoita. Mut sit mennään nukkumaan. Joten hyvää yötä.